Eletään maaliskuun loppua ja ollaan Vuotsossa Sompiojärven tien varressa. Lähdin eilen tuosta Vuotson majalta iltapäivällä ja hiidin muutaman kilometrin tätä tietä pitkin. Mennään tänään tuosta Sompion luonnonpuistoa ohitte ja siitä sitten tutkimaan Urkkipuiston eteläosia. Katsotaan mikä löytyy. Pyhänattasen polku erkanee tuosta parin sadan metrin päässä tästä tiestä. Me ei nyt sinne suinkaan lähetä, mutta sen sijaan kokeillaan, saataisiko tuosta Naaljoesta vettä. Se on tuossa 50 metriä takana päin. Tulee vähän vaikea olemaan, vaan päästä sinne alas. Naalijoki alittaa tien tässä kohtaa ja käytiin hyvinkin semmoinen 15 minuuttia aikaa, että tamppasin lumikengillä tähän joen rantaan. Saan tästä pullolla otettua vettä suksisauvan ja hiinan avulla. Se, että tästä saa nyt täydet vesipullot, niin säästää leirissä sitten hyvinkin 1,5 tuntia sitä lumen sulattelua. Naaljoki on vapaana, mikä vähän hermostuttavaakin, kun tuolla edessäpäin on kaikennäköisiä muitakin puroja ja jokia, mutta saa nähdä mikä on tilanne. Tässä on toki virtausta ihan eri tavalla kuin semmoisessa hitaassa suvannossa. Pysähdyin tauolle tähän Sompiojärven laavulle. Tuossa on varmaan 1,5 metriä korkea aurauskinos, että tänne olisi tosi vaikea tulla ahkion kanssa, jos haluaisi yöpyä. Että pitäisi varmaan tehdä tunti lumitöitä siinä ensin, että madaltaa sitä vallia, että saisi ahkion tänne. Suksillakaan siitä ei kovin helposti pääse yli. Jatkan nyt ehkä vielä pari tuntia tuonne Orposen suuntaan, mikäli niin kuin sen verran pitkälle, että pääsen pois puistosta. Täällähän ei saa yöpyä muuta kuin täällä laavulla, jonne on nyt niin kuin käytännössä lähes mahdoton päästä muuta kuin tuolta järven suunnasta.
Olen nyt nousemassa tähän Männikkö-Ruvasjälälle. Kävin tuolta metsästä hakemassa pussillisen puhdasta lunta. Tässä on nimittäin havunneulasia paljon, missä tämä mun teltta on. Mutta tuossa vähän matkan päässä on semmoinen pieni aukio, niin siellä oli hyvin puhdasta lunta. Mä nyt sulatan illalla vettä, vaikka mulla nyt on aika hyvin sen puron ansiosta. Mutta niin haluan muun muassa pestä kädet nyt, että tämmöisistä yksinkertaisista asioista tulee aika hankalia talvella. Jäin tähän Orposen tien varteen yöksi. Tää on avarattu, mitä mä en tiennyt. Mä luulin, että tässä menisi vaan moottorikelkkaura. Mutta hyvä se on mulle. Ei tää luontokokemusta mitenkään haittaa. Olen nähnyt teeriä ja metsoja ja pohjantikaa muun muassa tässä tien varressa. Että niin. Ja tässä tiellä ei juurikaan ole liikennettä, että muutama moottorikelkka. Yksi auto on mennyt tässä päivän aikana. Orposen laavulla nyt veden sulatustalkoo käynnissä. Ei tässä päivällä tullut yhtään kuvattua. Täällä sataa koko ajan räntää. Ei mitenkään massiivisesti, mutta tasaisesti. Eli kaikki kostuu saman tien. Mä oon tässä laavulla nyt yötä sitten varmaan. Jos tähän ei ketään tuu, jos tulee, niin sitten varmaan pystytään vaan teltta jonkin tähän lähelle. Kolmas päivä. Räntäsade loppui onneksi illalla ja tällä hetkellä ei saada. Eilen luvattiin, että voisi ehkä olla tänään kirkkaampaakin. Toivotaan näin. Lähden nyt kelkkauraa seuraten tuosta Kopsusjoen ylitse ja toivon löytäväni kelkkauraa, joka menee Tammikämpälle. Mutta niin voi olla, että sellaista ei löydykään. Tämä on nyt vähän seikkailua.
Tuossa Kaakkoon suunnilleen 2 kilometrin päästä siinä on semmoinen hyvin iso suo, Tinkiaapa nimeltään, ja siinä niin varmaan pystyy hiihtämään sit ihan hyvin, vaikka ei olisi kelkkauraa. Mutta katsotaan miten käy. Joo, ei lähdetty Tammikämpälle. Eli tää iso moottorikelkkaura lähti suoraan pohjoiseen. Tässä on tämmöisiä opasten merkkejäkin. Tää menee nyt kohti Karapuljua. Niepauja on nyt tässä. Tää kelpaa mulle ihan yhtä hyvin, että tässä on helppo hiihtää ja eipä ole häiriöitä. Karavaani kulkee. Sää on todella upea nyt. Tätä on hyvä hiihtää, ei toi ahkiokaan kaadu, että mulla on yksinkertaisesti liian paljon tavaraa liian pienessä ahkiossa, että se on ihan selvästi ongelma, jos niinku haastavampaan maastoon menisi. Mutta niin, näillä mennään. Niepamaa taitaa olla tää paikan nimi, tuossa taisi olla Niepa-aapa tuossa äsken ja pyöriäjänkä on tuolla edessäpäin. Siellä tulee sitten vastaan noita Harrihaaran latvoja. Paperiseen karttaan on merkitty pari siltaa, että siellä on ilmeisesti moottorikelkkasiltoja. Sieltä sitten toivottavasti ura kääntyy myöskin Karapuljuun. Siellä on toinenkin niin portti Poroaidassa siellä lähettyvillä. Katsotaan minnekä päädytään. Tää on todellakin nyt tämmöistä vaeltamista. Tässä on nyt ensimmäinen näistä kaista sillasta, mitä on merkitty paperiseen karttaan. Eli tää on tää Harrihaaran yksi näitä latvoja. Ja tää tekee tästä hommasta vähän jännittävää ja se on yksi syy, minkä takia seurata näitä moottorikelkkauria, että nämä pienetkin purot voi olla vapaana, että mulla itselläni on kumpparit, että tästä esimerkiksi ehkä pystyisi skaalaamaan, mutta ekaksihan pitäisi romahduttaa kaikki nuo penkereet tuohon, purkaa koko ahkio, kantaa tavarat toiselle puolelle. Se olisi hyvinkin semmoinen tunnin homma, niin me ylittää tämmöinen pieni puro. Kopsusjoki oli kuitenkin siellä jäässä siellä Orposen kohdalla, että kyllä semmoiset hitaat tasaisella menevät on vielä jäässä. Mutta tässä on jonkin verran kaatoa.
Ollaan nyt Harrikankaan eteläkärjessä. Pian ratkee minne tää kelkkaura menee. Jos se menee siitä suoraan itään, niin mä pääsen Karapuljuun aika helposti. Siinä on Harrihaara vaan välissä, että ja siihen ei ole paperiseen karttaan merkitty siltaa, mutta niin ehkäpä siinä on silta, jota kartassa ei ole. Tai sitten siinä on semmoinen suvantopaikka, että siitä muuten voidaan ajaa. Mutta puolen kilsan päästä selviin. Kahden telttayön ja yhden laavuyön jälkeen mun vaatteet on niin kosteet, että vaikka siellä inullaan tuntumassa siellä laavulla, niin oli kuitenkin vähän kylmä talvimakuupussissa. Makuupussi luonnollisesti on kosteen myös. On todella mukava päästä nyt kuivattelemaan tavaroita. Täällä on käynyt viime päivinä ihmisiä, mutta ei täällä mitään kansainvaellusta ole. Ei täällä ole varmaan koskaan ollut. Tosin mä oon käynyt täällä vaan kerran joskus 90-luvulla. Eli niin ei nyt ole kovin tuoreita kokemuksia niin sanotusti. Säätiedotus on nyt aika hyvä, niin huomenna jatkuu ehkä sitten tuonne Tammikämpän suuntaan, mitä alun perin mietin tänään. Mutta niin käy se näinkin. Menossa kohti Tammikämppää. Sää on leuto, mutta on melkein tämmönen myrskytuuli, että ei tuolla kamera edes pysy pystyssä tuolla soella. Nyt on tämmöisessä Kotamaa-nimisessä metsäsaarekkeessa. Tästä ei Tammikämpälle ole kovin pitkä. Olisiko joku 7 kilsaa vielä. Seuraa nyt tämmöistä moottorikelkkauraa ja lähempänä sitä kämppää tulee varmaan lisää auria. Seurailen tätä
luiroa eteenpäin. Tässä on tämmönen koivikko kilometrikaupalla. Varmaan todella kaunis paikka kesäaikaan. Hankikanto alkaa nyt vähän huonontua, että vähän raskaaksi on mennyt. Tuossa kilsan päässä on karttaan merkitty talvitie. Eli mä oletan, että siinä on semmonen isompi moottorikelkkaväylä, huoltoväylä, joka menee sinne Tammikämpälle. Että on nyt vähän hidasta ja raskasta, vaikkakin maisema on tosi kaunis. Iskemäpäät on siinä. Tää on yksi avotunturi, jolla en ole koskaan käynyt. Hiidän nyt tätä Kaitaujan vartta kohti Poroaidan porttia. Tuolla suolla Kaitaavalla oli paljon moottorikelkkauria ja ne nyt kokoontuu tässä portin luona ymmärrettävästi. Meneillään on luksusluokan tauko täällä Iskemäpään kupeessa. Luksusluokan tekee se, että tässä pystyy kävelemään saappailla tässä moottorikelkkaurassa. On sen verran kova tää pohja. Eilen siellä Kaitaavalla ei pystynyt, täytyy istua repun päällä. Tähän ollaan tyytyväisiä ja toivotaan, että tää moottorikelkkaura johdattaa mukavasti Hammaskotaan, kuten on käsitys. Täällä on tämmönen valtava suonsilmäkä, johon puskee lämpöä jostain. Tuolla on toinen samanlainen vähän kauempana ja siinä on poroja syömässä niitä paljaita kasveja. Tää on ensimmäinen tämmönen iso, mitä mä oon nähnyt tuolla Kaitaavalla. Siellä oli muutama pikkulaikku. Tää on kyllä jännä ilmiö.
Viimeinen tunti satoi rankasti vettä. Vaatteet on aika määrät nyt, että mieluiten nyt tuonne Hammaskotaan tai Hammaskuruun. Kuudes päivä. Yöllä oli lumimyrsky ja aivan älytön tuulen ujerrus. Nyt on tuuli vähän rauhoittunut ja ilma kirkastunut. Lähen tonne vasta tuuleen ikävä kyllä kohti Anterin mukaan seuraavaksi. Eilen illalla mä mietin, voisinko mä lähteä luirolle tästä. Tuosta nimittäin länteen näytti lähtevän kelkkaura, joka olisi saattanut mennä luirolle, mutta täällä on nyt kaikki urat ummessa, että mä voi yksin lähteä tonne availemaan mitään uria luiron suuntaan. Tuonne Raja-Jooseppiin päin kuitenkin ajaa kelkkoja aina silloin tällöin, niin se on nyt se vähän minulle osoitettu suunta, jos näin voi sanoa. Tänne Hammaskurun solaan on helpompi edetä ilman suksia. Eli tää on mennyt ihan jäähän tää moottorikelkkaura vesisateen jäljiltä, ja missä paikoissa missä ei ole lunta, niin tässä on kevyt kävellä. Ollaan nyt tässä Anterijoen tulipaikalla. Oli todella voimia koetteleva toi nouseminen ja laskeutuminen tuolta Hammassolasta. Siinä oli kaikkea älytöntä sähläystä itselläni ja ahkeon kaatuilu ja muuta. Fyysisenä ponnistuksena niin sanotaan nyt se olisi ollut semikova, mutta tähän sähläykseen yhdistettynä niin veti kyllä mehut aika hyvin. Nyt on tosin onneksi enää helppoa 4-5 kilsaa tonne Anterin mukaan. Mutta se saattaa olla, että mä huomenna pidän sit ihan välipäivän. Mä en ole yhtään pitänyt ja se eilinenkin hiihto sieltä Tammikämpältä tuli suhteellisen rasittava. Mutta tällaista.
8. päivä. Kello on 6.40 aamulla ja sirkus on valmiina jatkamaan matkaa. Eilen vietiin lepopäivää täällä ihan yksikseni. Kämppä jää nyt tyhjilleen. Täällä on 3 eri lämpömittaria, kaikki näyttää eri lukemaa, mutta niin joku -7 on valistunut arvaus. Oikein hyvä sää tällä hetkellä. Tänään pyrin Kiertämäjärvelle. Jos on hyvä sää, voi olla, että en sinne tupaan menekään, vaan jää siihen reitin varrelle teltalle, mutta katsotaan miten tämä päivä etenee. Nyt kun ei ole parin päivään enää ollut puhelinyhteyttä, niin ei tiedä oikein, että mikä tämä säätilanne on. Mutta niin 3 päivää sitten luvattiin, että tänään saattaisi mennä plussalle, jolloin tämä lumi voi muuttua taas tahmaavaksi. Ja sen takia mä lähden nyt hyvin ajoissa liikkeelle. Katsotaan miten päivä etenee. Ollaan nyt tässä Anterin laavulla. Siitä on melkein 30 vuotta aikaa, kun mä viimeksi kävellyt tätä rajatietä. Ja mä en muista, oliko tätä laavua silloin. Tässä on näitä rajatuntureita. Toi terävä huippunen tuolla puitten takana ilmeisesti puolipää. Ja sitten edessä tämä laakeenlakinen on purnupää. Ja se puolipää, se näyttää tietystä näkökulmasta. Esimerkiksi just sieltä vesilintupoikain päältä, missä mä olin viime syksynä, niin sieltä näkee, että se on vähän niin kuin litistynyt se laki tietyltä suunnalta katsottaessa. Siinä on semmoinen jyrkänne toisella puolella. Se on ihan osuva nimi. Ollaan nyt tässä Helttamorostojen solassa. Mä en muistanut edes, että täällä kulkee sähkölinja, kun on siinä noin 30 vuotta sitten kulkenut. Täytyisi kai silloinkin olla, kun se rajavartioasema vielä oli toiminnassa. Nyt tästä tulee tämmönen pitkä alamäkiosuus oikeastaan sinne Kiertämäjärvelle asti. Ensimmäinen osuus on aika jyrkkä, että saa nähdä pystyykö menemään sukset jalassa, mutta yritetään. Hätkähdyttävä muutos tapahtui, kun tuli sieltä Anterista pohjoiseen, eli lumen määrä väheni silmissä. Täällä Kiertämäjärvien korkeudella on nyt ehkä tämmöinen 10-20 senttiä
tosi tiiviksi pakkautunutta lunta. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on pälvipaikkoja kaikkialla, minne aurinko on vähän paistanut. Ollaan nyt muutaman kilometrin päässä tuosta Luttojoen sillasta. 9 päivää sitten lähdin Vuotsusta. Huhtikuinen erämaa on ollut hiljainen niin lintujen kuin ihmisten suhteen. Yhtään hiihtäjää en ole nähnyt maastossa. Ainoastaan 2 tuvalla on ollut joku. Tää on selkeästi vielä talvea. Tässä on pieniä semmosia kevään merkkejä. Ennen kaikkea tää päivien valoisuus ja oma tenhansa kyllä. Kaikki päivät on ollut sään suhteen hirveän erilaisia. Tällainen reissu tällä kertaa.